Ollut erittäin tyytyväinen pienpuhdistajan toimintaan, että siinä ei ollut mitään hankaluuksia, ollut kaikki on toiminut ihan moitteetta. Nyt ollaan täällä Nokian siurossa Leukaluulla Piikkileiran rannalla. No, mulla on täällä käytössä 3 kesämökkiä. Vanhin on 65 valmistunut ja sitten on 2017 valmistunut ja sitten yksi on 62 valmistunut. No, jätevesijärjestelmät on uusittu tämän tiukan ranta-asemakaavan mukaan. Koska täällä tonttien koot on noin 1 000 neliötä, niin ei ole mitään mahdollisuutta laittaa imetyskenttää. Pakko päätyä sellaiseen ratkaisuun, mikä on hyvin yksinkertainen ja helppo käyttää. Päädyttiin sen takia Westelliin, koska on helppo asentaa ja helppo huoltaa. No, ensimmäinen biopuhdistaja hankittiin noin 2 vuotta sitten Westelliltä. Ja tähän päädyttiin sen takia, kun asennuksen helppous, helppo hoitoisuus ja markkinoiden paras silloin ainakin testien mukaan. Ja yksi tärkeä kriteeri oli tämä justin, se ei vaadi mitään kemikaaleja. Ensin on karkea puhdistaja, mikä läpi vesi tulee ja sen jälkeen se hapatetaan ja sen jälkeen se menee kivipessä. Siinä menee niin harmaa vesi, eli kaikki tiskivedet, saunavedet, kaikki muut paitsi vessavesi. No, Westelli yrityksenä vakuutti sillä tavalla, että asioihin heti tartuttiin kiinni. Ensimmäiseen soittoon vastattiin heti, sähköpostiviesteihin vastattiin heti. Asiakaspalvelu oli erittäin ystävällistä ja hyvää. Toimitus tuli 2 päivää siitä, kun tilasin, niin pytty oli tontilla. Lämpimästi voin suositella molempia Westellin tuotteita ja herähenkilökuntaansa.